Hello. Me ollaan menossa vähän tonne kaupunkiin käymään vähän shoppailee ja sitten käydään syömässä jossakin. Joo. Eli me kuvataan vähän tätä meidän päivää nyt. Tosiaan mennään ostoksille ja syömään ja sellaista kivaa. Kaikki täällä on liukasta. Niin on. Siellä kävelee. Mitä? Vaikka ne on hiekottanut, niin silti. Niin. Tai sit meillä on vaan liian liukkaat kengät. Se voi olla. Varsinkin noi sun puupsit. Puupsit? Ukot. Ukot. Mietin, että mennäänkö me 3 vai 10. Muuten täällä on oikein kiva kirkas päivä. Eikä ole niin hirveä kylmä. Mun mielestä Helsinki on tosi kiva, tälleen talvisinkin. Kauniin näköistä. Mut kyllä me tykätään kesästä enemmän. Kesä on enemmän meidän juttu. On ihan ehdottomasti. Siitä ei kuule voida edes kiistellä. Kaikesta muusta voidaan. Paitsi ei kasasta. Ei. Ai. Eli mitä kaikkea me ollaan nyt menossa? Mitä meidän piti hakea? No, ensinnäkin meillä on juhlat perjantaina. 50 Shades of Grey. Niin meillä on sen teeman mukaan bileet, niin me vähän käydään kattoo sellaisia naamioita ja asusteita ja vähän rekvisiittaa sinne bileisiin. Eli mitäs siihen nyt kuuluu? Ja vähän tommoista SM-tyylistä meininkiä. SM, se on se seksimieltymys. Mut hyvällä maulla tehdään se. Joo. Tietysti. Ei ainakaan mitään ryhmäseksiä. Ei. Me ei tulla sellaista hartaan ryhmäseksiä. Ei todellakaan. Häiritseekään tuo ihmistä, me kuvataan sun täällä takana. Jos sitä häiritsee, niin se voisi laittaa kaistaa. Okei. Mut kuvataan lisää tuolla vaikka kaupungissa sitten. No niin, ja nyt sit odotetaan, että päästään liikkeelle. Kait mua vähän ahdistaa liikkuu sunkaan, kun ihmiset tuijottaa. Tässä onkin zoomaile mua. Hyvä. Viivat takapenkillä. Joo. Ota takana. Aikas katsoo, että ne istuu. Ei tarvii. Ei tarvii. Voidaan vaikka lyödä. Käsilaukulla. Laukulla muljasta päähän. Tässä kaivelet sieltä. Käspeilin. Mua pistää silmästä. Nythän on maailmankirjat sekaisin. No niin, nyt me ollaan täällä syömässä. Me ollaan epäterveellistä ruokaa. Välillä saa. Burger Kingissä. Kyllä. Löydettiin mulle kaikkea kivaa. Bileisiin ja sit vähän muutakin kivaa. Siellä ostoksilla kauheasti, kun me mennään aina niin lujaa kuulkaas. Mennään siellä niinku 1000 ja 100 ja hasletaan ja draamaillaan ja kaikkea. Ei kerätty kuvailemaan tai muistettu edes. Tai mitä? Näinhän se on. Kyllä. Nyt me otetaan näitä kapuloita, että nää alkaa Ne tärisee kivasti. Sitten on Juha laittaa oikeesti aina nää housuihin ja odottaa sitä tarinaa. Ihana tarina on vaan. Nyt me haluttiin tulla pitkästä aikaa hampparille. Nyt me ollaan ansaittu sitä Meillä on tällaiset terveysjättiä tässä ja kaiken maailman jättiä. No niin. Mulla on tarttunut tämmöinen mukaan, joka sit on osa perjantaisia bileitä, niin rekvisiittaa sinne. Toi on oikeesti tosi makea. Joo, ja mä halusin vähän tämmösen erikoisen, että on nyt tämmönen pinkin värinen, ettei mikään perusmusta tai valkoinen, että on vähän persoonallisempi. Niin, siellä on kaiken näköisiä eri värisiä ja kiiltäviä ja glitterisiä ja kaikki varaskin kristalleja tai mitä ikinä niihin sitten laittaakaan. Kyllä. Ja sä voisit itse asiassa vähän kertoakin niistä sun järjestämistä tulevista bileistä. Että mikä se nyt se teema olikaan? 50 Shades of Grey. Joo. Eli siis ihan se leffan innottamana, mikä ei ollut nyt järisyttävän mitenkään raju tai millään tavalla. Ei vastannut odotuksia, mitä siitä kohuttiin ja kuinka paljon siitä kohuttiin etukäteen, mutta siis se tyyli ennen kaikkea niissä leffoissa. Ja
mielenkiintoinen aihe sinänsä ja siis mä tykkään noista silmikoista tosi paljon. Sitten mä sain vaan sellaisen yhtäkkiä niin raksutti päässä, että hei, mä pidän sellaiset juhlat, kun ei ollut pitkä aikaa tällaisia juhlia ja mukaisesti sinkkukavereita, niin sitten on kiva pitää tällaisia vähän tällaisia ns-seksikkäitä juhlia, missä ne pääsee sitten valloilleen. Niin, koska täällä Suomessa ei hirveästi ole, niin kuin mun käsittääkseni, tämmöisiä niin kuin teema, tai tosi vähän järjestetään ylipäätänsä teemajuhlia. Niin, sitten täytyy itse vähän. Ja nekin teemajuhlat on sitten jossain Tigerissa tai jossain muussa teinipaikoissa, niin, ei sit muuten oikein huvita käydä. Ei tosissaan. Eli just itse asiassa tässä niin kun ollaan vähän kutsuja lähettämässä ja mietitään, funtsitaan vähän sitten illan ohjelmaa sekä tarjoilua ynnä muuta. Ja siitä sitten varmaan tulee enempi ehkä saattaa jopa tulla kuvamateriaalia tai videomateriaalia. Eiköhän, totta kai. Myös. Ja siis, niin, jatka vaan, mitä sä olit sanomassa? Ja tosissaan, eli kutsuja ollaan nyt laittamassa tässä ja niitä lähtee jokunen. Harvat ja valitut kutsutaan sinne. Kyllä, todellakin. Et meidän koti, tai siis kummankaan meidän koti ei kyllä kutsuta ihan ketä vaan. Että sinne sitten tulee kaikki lähimmät ystävät ja kaverit ja totta kai niiden avekit sit saa tulla myös. Myöskin. Nimenomaan ei tarvitse kenenkään sitten yksin tulla. Ei, se on aika tylsää. Mutta toivottavasti saadaan hyvä porukka kasaan ja kivat bileet pystyyn, niin se on sitten sen merkki, että ne on onnistuneet. Niin ja sitten hei, siitä piti sanoa siitä, kun puhuttiin viime videossa siitä, kun puhuttiin matkusteluista, mutta mainittiin myös, että on tulossa julkisvieraita ja julkisvieras. Tämä julkisvieras oli tällainen kuin Belinda Heinonen, blokkaaja ja vloggaaja. Kaikkea sitä ja somessa tosi paljon esille on ollut tässä Marttiina ja Hengenpelastajat. Ja nyt hän on myös jossain toisessa TV-ohjelmassa kuin Väärät bileet, olikohan sellainen ohjelma tulossa. Ja hän tulee meille kyllä, mutta hänen piti tulla tänään, mutta sitten tuli työesteitä, niin katsotaan sitten myöhemmin, tehdään hänen kanssaan videoita. Joo, eli sitten toinen vieras räppäri kuin Mercedes Penzo, joka on aikamoista kritiikkiä saanut hänen todella tommosista aika rankoistakin sanoituksista, mutta hän tulee esittämään myös. Rohkea mimmi mitä me tykätään rohkeista tyypeistä. Ja joo, ja oma itteensä on. Niin. Ja sitten tää murhaajasinkku oli aikamoinen veto, aika raju. Joo, semmoista ei ole nähtykään, ainakaan Suomen maassa. Mä en muista. Ehkä hän sitten kertoo siitäkin lisää meidän videolla ja vlogissa ja puhutaan paljon muusta asioista, musiikista ja yksityiselämästä ja ihan kaikesta, mihin hän nyt suostuukin vastaa tässä. Niin, kannattaa katsoa, niin sitten varmasti saattaa tulla semmoisiakin asioita, mitä ei vielä hänestä moni tiedäkään. Niin. Ja siis näistä sitten ilmoitetaan teille, kun me saadaan varmat ajankohdat sitten, niin milloin video pukkaa. Niin. Mutta tällaisia on tulossa ja tulee lisääkin jatkossa muiden ihmisten kanssa, mutta sitten kun asiat varmistuu, niin niistä kannattaa sitten vasta ilmoittaa, että te joudu siellä pettymään kauheasti. Nimenomaan. Eli tällaista tällä kertaa ja ensi videoon. Joo, okei. Morjes. Moi moi!